Meillä on oikeastaan kaksi suurta ongelmaa verotuksessa. Ensimmäinen on se, että meidän veropohja rapautuu tietenkin monilla politiikan toimilla, mutta sen lisäksi eläkkeistä maksetaan huomattavasti pienempää tuloveroa kuin työstä. Eläkkeet on pienempiä kuin työtulot ja sitten lisäksi progressiivisen verotuksen vuoksi niin se veroaste on pienempi eläkkeistä kuin palkkatuloista ja tämä vaikuttaa siihen, että julkinen sektori ei saa riittävästi tuloja. Toinen ongelma liittyy kilpailukykyyn, eli meillä verotetaan työtä varsin kovalla kädellä ja se tarkoittaa, että jossain tilanteessa sitten työn vastaanottaminen ei ole kyllin kannustavaa. Tai toisaalta yritystoiminnassa yritysten laajentumishaluihin vaikutetaan sillä, että miten paljon yritystoimintaa verotetaan ja itse näkisin, että pitäisi siirtyä kohti välillisiä veroja, jotka on kilpailukyvyn näkökulmasta kannustinvaikutuksiltaan vähemmän heikkoja kuin tämä työn ja yrittäjyyden verottaminen. No me tarvitaan työpaikkoja lisää ja siinä tietenkin työn kysyntä on yksi keskeinen tekijä. Se, että meillä on yrityksiä, jotka ovat innovatiivisia ja joiden tuotteille on kysyntää, on aivan keskeinen tekijä. Ja sitten se, mikä kustannus näille yrityksille työllistämisestä aiheutuu, miten houkutteleva Suomi on investointiympäristönä, se vaikuttaa työpaikkojen syntyyn. Mutta sitten tarvitaan myös työn tarjontaa, ja se on tietenkin työverotuskysymys, mutta se on myös kysymys siitä, että mistä saadaan kylliksi työvoimaa, ja itse peräänkuulutaan kyllä työurien pidentämistä ihan joka kohdasta, eläkeikää täytyy saada ylöspäin ja eläköitymisikää. Ja sen lisäksi tarvitaan myös maahanmuuttoa, jotta me saadaan lisää myös työn tarjontaa Suomeen. Hallituksen tulisi tehdä menoleikkauksia, mutta työverotusta tulisi alentaa, koska tämän vuoden alusta työverotus on yhteensä kiristynyt yli 700 miljoonalla eurolla.